Neljäs heittokierros on käynnissä. Toni Kuusela johtaa 77-77. Ja nyt on räjähtävää. Sanoo ei keihään perään. Ja keihäs lentää. Se lentää nyt pidemmälle kuin edellisellä kierroksella. Ja sieltä saadaan mitta 79-41. Ja Kuusela vankistaa johtoaan tässä kilpailussa, mutta silti nämä mitat eivät tätä miestä tyydytä. 80 kimppuun tänään on ihan huolella hyökännyt. 79-41. Kalevan kisoissa otti pronssia 12 senttiä